tää on? Joku kapakka. Voisiko täällä vetää kunnon käynnin? Ihana iso määrä karamellinappeja. Nyt on tilaisuuteni. Joku kuulemma haluaa vetää kännit täällä. Missä se baarimikko oikein on? Täällä päin, tuolla päin. Ihmiset tehkää tilaa. Mitä sä puuhaat? Ei! Mun karkkinapit. Sun takia mä hävisin mun karkkinapit. Tajuuksä mitä sä oot tehnyt? Sinäkään halusit ne kännit vetää. Kiellettyä homma. Mutta kun herra konstaapeli, mä tahdon vetää kännit ja saada krapulajaa ja... Ei auta hämäys. Mä tahdon vaimon! Kuulitko, että kelpaisin vaimoksi? Ai minä en vaimoksi kelpaa. Se oli lähellä. Ei vaimo siis täältä. Vai en mä vaimoksi kelpaa? Älä tiedä kuka vaimoksi ei kelpaa, mä oon täydellinen vaimo! Vaimo tuli. Tämä on vaimovoimaa. Oletko sinä lapsi? Minä lapsia kaivaa, anna minun olla. En halua olla äiti. Suloinen vaimo. Älä seuraa minua, anna jo olla. Hei, Anna. Miksi sä mun olla? Anna jo olla, Anna. Okei. Aika siirtyä suunnitelma B-hen. Kuule! Tahdotko vaimokseni? Tietysti! Mä muuten Elska, entäs sä? No, Happy. On kiva muuten meidän randomisti naimisiin. No niin on. Jatkuu seuraavassa osassa.